Tervetuloa jälleen ajassa ohjelman pariin. Tänään me kysymme tässä ohjelmassa, että onko järki palaamassa sukupuolikeskusteluun. Vieraana tänään minulla on lääkäri Pekka Reinikainen. Hän on kirjoittanut muuten kirjasen, jonka otsikko kuuluu Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Tähän kirjaseen kannattaa tutustua. Tervetuloa Pekka Reinikainen. Kiitos Markku, mukava olla taas täällä irteivässä. Näin on. Ja lähdetäänpä liikkeelle tästä, että Britanniassa hiljattain linjattiin näin, että sukupuolessa on kysymys biologiasta, ei identiteetistä. Mitä ajattelet tästä? Tämä on hyvin tärkeä ulostulo, että mulla on hyvin paljon ystäviä Britanniassa, lääkäreitä ja muita tutkijoita ja olen ollut heidän kanssaan jatkuvassa yhteydessä ja tiesin jo tästä tutkimuksesta yli puoli vuotta sitten, että se on tulossa ja tämmöinen lastenlääkäri Hilary Kass on ison tutkimusryhmän kanssa tehnyt erittäin kattavan, hyvin tehdyn tutkimuksen, jossa on perehdytty siihen, kun Britanniassa kävi nimittäin niin, että kun tästä tuli ikään kuin jonkinlainen muotiasia tästä transilmiöstä sen jälkeen, kun sosiaalinen media esitteli tämän uuden taudin. Ja erityisesti kiinnitti huomioon se, että tytöt rupesi yhtäkkiä haluamaan pojiksi. Ja tämä oli outoa, koska aikaisemmin se oli harvinaista ja pojat yleensä halusi tytöksi. Että se meni niin päin, että jotain tapahtui siellä taustalla ja sitten innostuttiin tästä niin tavattoman paljon, kun tämä trendi, ajan henki, tämä seksuaalipoliittinen ilmapiiri niin kuin ajoi sitä asiaa innolla, niin lähdettiin tekemään jotain semmoista, mitä lääketieteessä ei ole tapana tehdä, eli tehdään toimenpiteitä ilman vankkoja tutkimustuloksia. Tutkimus tuli niin kuin jälkijunassa ja tämä oli paha virhe ja tämmöistä ei saisi tehdä. Ja siellä kävi nimittäin niin, että ruvettiin antamaan näille lapsille, esimurrosikäisille lapsille, murrosia blokkareita, semmoisia lääkkeitä, jotka on aika kovia lääkkeitä. Niitä käytetään muun muassa seksuaalirikollisten niin kuin intojen estäjänä. Ja tämä oli paha virhe, koska nämä lapset, jotka oli ahdistuneita ja somessa keskusteltiin tästä, ja lapsillahan ei enää ole lapsuutta, ne katsoo sieltä, ties mitä sieltä somesta, niin ne rupesi miettimään, että olenko mä nyt tyttö vai poika ja ne ahdistui siitä. Ja sitten kun niille ruvettiin antaa siis lapsille esimurrosiassa näitä murrosian estäjiä, niin silloin kävi niin, että sitten siinä samassa luokassa, niin kun muut sai murrosia, niin nämä ei saanut murrosikään, niin ahdistui entistä enemmän. Ja tämä oli niin kuin huono juttu, ja koska me tiedetään, että murrosian läpikäynyt tämmöinen ahdistunut lapsi, niin 90% niistä paranee, koska ne hyväksyy murrosiassa saadun uuden kehon. Että se murrosikä on sinne niin kuin paras hoito. Mutta näille annettiin sitä murrosian estolääkettä ja se oli hyvin huono asia. Ja sitten kun ne täytti 16, niin Britanniassa oli iso klinikka, joka teki näitä niin kuin tuhansia nuoria. Niin kun ne täytti 16, nämä, joille oli annettu sitä murrosian estolääkettä, niin ne rupesi antaa niille estrogeeni tai mieshormoni tai naishormoni ja siitä se vasta soppa tuli. Ja se on noin lääketieteellisesti, mä sanoisin lääkärinä, että se on erittäin vaarallista, koska esimerkiksi jos estrogeeneistähän voi tulla veritulppa tytöille, mutta varsinkin pojille. Et se on jopa hengenvaarallista, että ei niitä saa antaa tonnikäsille. Et silloin kaikki meni niin kuin päin seiniin ja lääkärit huolestui tästä ja ne halusi kieltää tämän ja tehtiin tämä raportti ja nyt se onkin kielletty. Ja Ruotsissa tapahtui hiukan samanlaista trendiä. No huomasin sellaisen uutisen myöskin tässä Suomesta, Helsingistä itse asiassa, että tyttöjen ja poikien sarjat palaa urheilukentille, että tämmöiset sukupuolineutraalit asiat eivät näytä tuottavan hyvää tulosta. Tasavertaista kohtelua ei synny sitä kautta kuitenkaan. Ei, koska joku oli keksinyt sen, että kun tämähän oli lähinnä niin kuin noiden ruotsinkielisten koulujen tämmöisiä perinteisiä juoksukilpailuja. Näin oli jo. Siinä niin kuin ne on hyvin hauskoja ja mukavia perinteitä ja tietysti jäässä jotkut tässäkin asiaa tutkimatta niin arveli, että pojan ja tytön niin kuin fyysinen lihasvoima on identtinen ennen murrosia, ennen kuin murrosikä on läpikäyty, että ne pystyisi niin kuin juokseen yhtä lujaa tai heittämään palloa yhtä lujaa, mutta sehän on roskaa, jokainen tietää sen, että ei se niin ole, koska siellä on kuitenkin XX ja XY ja lihasvoima on miehillä suuri
ja tytöillä ei, että tämä on selvä juttu. Ja ne meni ihan penkin alle ne kisat, koska pojat tietysti otti kaikki mitalit ja tytöt harmistui siitä, että eihän tätä voi niin kuin, tämä on aikuisurheilussakin realiteetti, että ei se niin kuin, että sä vaihdat niin kuin sosiaaliturvatunnusta ja sitten menet olympialajeihin, niin totta kai miehet voittaa ne kaikki. Näinhän se menee. No kirjasessasi väität, että moderni luonnontiede on informaatiotiede. Että miten perustelet sen? No nythän me tiedetään, että tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska informaatio on kaikki, kun ihmisiä syntyy, niin syntyminen ja sukupolvesta toiseen mennään munasolun kautta ja munasolu on muuten volyymiltaan, tilavuudeltaan 44 000 kertaa suurempi kuin siittiö. Ja se informaatio on siellä. Mutta nyt tiedetään, että se on myös sen DNAn, sen molekyylin, perimämolekyylin ulkopuolella, se epigeneettisessä informaatiossa, jota sitten tulee siinä, kun sukusolut yhdistyy, niin tulee paljon tätä epigenetiikkaa siihen mukaan, että vaikuttaa siltä, että merkittävä osa siitä informaatiosta, mikä identifioi meidät kasvonpiirteiden avulla, niin on siellä epigenetiikassa. Ja se epigenetiikka on ihan uusi sivu. Biologiassa on kaikki mennyt uusiksi. Valtava vallankumous se, että meidän kasvomme, meidän DNAmmehan on 99,9% identtistä, Markku. Mutta meidän kasvot on erilaiset. Ja se kasvojen erilaisuus tulee sieltä epigeneettiseltä puolelta. Se määrää sen. Ja kasvot on kuin sormenjälki. Niin kuin tiedät, niin Kiinassa on valvontakameroita 2 kertaa enemmän kuin ihmisiä. Ne identifioi kiinalaisen heti. Mä oon aina ihmetellyt, miten ne erottaa toinen toisista, mutta se kamera kertoo heti, kuka se oli. Se on kuin sormenjälki. Tämä informaatiotiede, tämä on mullistanut täysin biologian, koska nythän me tiedetään, että se sopeutumismuuntelu, mitä luonnossa tapahtuu, esimerkiksi Galapagossaarilla tämmöiset sirkut, joilla on paksua ja ohutta nokkaa, niin se on täysin pitkäaikaisista sääilmiöistä johtuu. Nyt on El Niño, kuiva kausi, ruoka on kovaa, niin kovan isonokkaisia tulee. Sitten kun rupeaa El Niño-ilmiö, rupeaa satamaan, niin tulee ohutnokkaisia, että se edes takaisin vaihtelee ja se monitoroi se eläin koko ajan sitä ympäristöä ja ottaa sitä informaatiota ja sitten epigenetiikasta päättää, minkälainen nokka nyt tarvitaan. Ja se muuttuu niin kuin hyvin nopeasti jopa sen eläessä. Tämä on sitä informaatiotiedettä. Tästä ei tiedetty mitään sukupolvi sitten. Nyt pikkuhiljaa tiedetään, että biologia on informaatiotiedettä. Ja tässä on jännittävä se, että ihminenhän ei ole eläin, että ihminen ei muuntele tällä tavalla, että jos kuin eläimet. Se erottaa meidät eläimistä. Nyt me tiedetään sekin, että ihminen on todella niin kuin Jumalan kuva, se ei muuntele. Sähän voit sudesta tehdä niin kuin puudeleita, niin kuin sulla on kotona ja mäyräkoiria ja muita, mutta ei ihmisellä voi tehdä samaa jalostamalla. Että meillä on lukittu meidän informaatiossa tämä mahdollisuus. Jumala on sen lukinut, koska me ollaan Jumalan kuvia. Että tämä on hyvin jännittävää aikaa biologiassa. Näin varmasti on. Mitä evoluutio oikeastaan on tuonut, kun puhumme sukupuolista? Onko se tuonut mitään siihen selkoon? Ei se ole tuonut. Ja tässä se juju onkin, että bakteerithan on tämän maapallon kuninkaita ja valtiaita. Ne on sopeutunut kaikkiin ekologisiin lokeroihin. Niitä on meidän vatsa hapossa. Niitä on suola meressä, niitä on 10 kilometrin korkeudessa, 2 kilometrin syvyydessä, ihan missä vaan. Ne valtaa kaikki paikat, ne muuntelee villisti. Että evoluutiohan väittää, että bakteerin kaltaisesta solusta kehittyisi mies ja nainen. Mutta sitten kun sä rupeat tutkimaan, että miten se semmoinen tapahtuu, miksi niitä kiinnostaisi, kun ne jakautuu 3 kertaa tunnissa, niin tehdä semmoinen lisääntymismuoto kuin mies ja nainen, että se 9 kuukautta tarvitaan jälkeläiseen, niin ei semmoista tapahdu. Se on täysin uusdarwinismin vastaista. Ja sitten kun sä rupeat tutkimaan, että mitä yliopistolla on tarjota selitykseksi tähän, että on olemassa miehiä ja naisia, ei mitään. Ei yhtään mitään. Ainoa selitys sille, että on mies ja nainen, on, että ne on luotu. Ei mitään muuta selitystä ei ole. Ja tämä on niin nolo juttu, että siitä ei yliopisto viitti puhu. Niin, mutta siis eikö se ole näin, että yliopisto ei alleviiva tätä luomista lainkaan? Ei, kun se on kielletty. Jos sä puhut luomisesta, niin saat potkut. Näin on. Mennään tähän Y- ja X-kromosomien tasa-arvoon sitten seuraavaksi. Niin onko sillä tasa-arvoa? Ei, koska nainen on vähän niin kuin, sillä on aina käsilaukku mukana, että sillä on siellä lisää informaatiota ja maskeja ja muuta. Niin
kun sukusolut muodostuu, niin siellä on XX on nainen, niin se pystyy niin kuin ottaa sieltä lisää informaatiota, kun se vaihtaa sitä. Se on niin sanottu tekijäinvaihdunta siinä, kun tapahtuu vähennysjakautuminen, eli sukusolut muodostuu. Niin. Mutta miesparka, siitä, se YY-kromosomi, se nysä, se on hyvin pieni, mitätön nysä siellä, niin se ei uskalla eikä pysty ottaa sieltä naisesta mitään informaatiota, koska sitten pelit menisi ihan sekaisin. Se Y-kromosomi kutistuu. Se on ilmeisesti, nyt ollaan tilanteessa, että mieskromosomi, Y-kromosomi, tämä pieni nysä siellä on menettänyt 97% geeneistään ja loppu on lähellä. Tässä juuri toissapäivänä tuli ohjelma. Mun serkkuni on Hollannissa. Hän on naistentautien professori ja auttaa lapsettomia pareja. Nyt ei pysty enää keinosiementämään juurikaan ihmisiä, koska sperma on niin romua. No mikä sen on romuttanut? Se on tämä informaatiokato. Katsos, kun aina sukupolvesta toiseen tämä Y-kromosomi jakautuu, niin joka kerta kun se jakautuu, niin se jakautumisessa informaatio tehdään niin kuin konekirjoittaja. Se ei ole kopiokone, vaan konekirjoittaja kirjain kirjaimelta kopioi sen infon 1000 kirjainta sekunnissa, niin siinä tulee joka miljoonassa on lyöntivirhe. Niitä lyöntivirheitä kasautuu ja ne menetetään ne geenit. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että 25% suomalaismiehistä sperma on niin huonoa, että lapsen saaminen ei ole mikään itsestäänselvyys. Onko se vain suomalainen ilmiö? Vai onko se tämä on kautta maailma. Kautta maailma. Tämä on kautta maailma, joo, että koska nythän siitä näkee myös Y-kromosomista. Se on helppo niin kuin laskea, että kun me tiedetään paljonko näitä tulee aina sukupolvesta toiseen näitä lyöntivirheitä, niin me voidaan laskea siitä, että miltä se näytti se alkuperäinen virheetön Y-kromosomi. No miltä se näytti? Se oli hyvä, koska silloin elettiin 900-vuotiaaksi. Mutta sitten tuli näitä virheitä ja me ollaan nyt kiikutaan siinä sukupuuton partaalla. Ja tämä sama pätee kaikkiin suvullisesti lisääntyviin. Ja tässä on se jännä puoli, että tästä voidaan laskea, että milloin se oli virheetön, niin noin 5000 vuotta sitten. Nyt tutkijat puhuu tänä päivänä Y-kromosomi nuoasta. Me voidaan palauttaa se virheetön, lähes virheetön Y-kromosomi, mieskromosomi nuoaan. Ja sama koskee kaikkia suvullisesti lisääntyviä eläimiä. Voidaan katsoa, että kaikki nykyiset eläimet, jotka lisääntyy suvullisesti, periytyy muutamasta eläinparista noin 5000 vuoden takaa. Tämä on niin sanottu kovaa tiedettä. Ja semmoiset väitteet, että jos ihminen ollut täällä 300 000 vuotta, niin ei se ole totta, koska myös kymmeniä kertoi näiden lyöntivirheiden takia menty sukupuuttoon jo. Mutta tämä on uutta tietoa, eikä tästä haluta yliopistolla puhua, koska se kaataa uusdarwinismin kuin keilan. No miten laajasti tämä nyt on sitten niin kuin tiedepuolella? No tämä julkaistiin vuonna 2018 ja erittäin kallis, laaja tutkimus. Tutkittiin lähes kaikki eläimet, se maksoi miljoonia ja sitä ei voinut jättää julkaisematta, kun se oli niin kallis. Ja ne tutkijat oli ihan paniikissa. Ne kirjoitti sinne, että yksi tutkija sanoi, että mä tein kaikkeni osoittaakseni, että meidän tutkimustulokset on väärin, mutta kun ne ei ollut väärin. Sitten se keksi, että semmoisia tarinoita, että miten se sai venytettyä sen Noan sinne 100 tai 200 000 vuoden päähän, mutta ei se silleen toimi. Se vääristi sitä mutaation nopeutta, vähän manipuloi, koska se olisi muuten ollut liian kova pommi. No, miten tämä sukupuolidysforia, sitähän käytetään tämmöisenä sanahirviönä meille maallikoille, niin mistä siinä oikeastaan on kyse? Ihan lyhyesti tähän väliin. Joo, no se on tällainen niin kuin teini-ahdistusilmiö, että tietysti jässään niin kuin mietitään, että olisi poikatyttöjä ja näin poispäin. Ja se on sellainen epävarmuus kehosta, kun se muuttuu ja se on samanlainen kuin tämä syömishäiriö, että sitä ajatellaan, että minussa on jotain vikaa ja sitten syödään liikaa tai liian vähän ja ajatellaan, että muuttamalla kehoa, laihduttamalla älyttömästi tai vaihtamalla sukupuolta, niin mun ahdistus voidaan korjata. Siellä voi olla takana autismia, mitä vaan. Että tämäkin on niin kuin täysin selvittämättä ja viitteet on siitä, että se on tämmöistä patologiaa, mikä pitäisi hoitaa, eikä silleen, että vaihdetaan sukupuolta, vaan sitä ahdistusta pitäisi hoitaa. Mennään seuraavaksi tähän biologiseen miehen ja naiseen, niin mistä siinä oikeastaan on kyse? No
Jumala on nähnyt hyväksi, että tulee lapsia ja on perhe, on isä ja äiti. Ja tämä niin kuin biologinen mies on rakenteeltaan vankka, vahva isähahmo, niin kuin huolehtii perheestä. Äiti sitten taas hoitaa lapsia ja tietysti molemmat tekee niin kuin oman uransa ja työnsä niin kuin nykyaikana. Ja tässä on kysymys yksinkertaisesti siitä, että Y-kromosomissa on SRY-geenialue, joka vielä toimii, en tiedä kuinka kauan, niin se huolehtii siittiöiden tuotannosta. Se valmistaa miehelle semmoisen tuotantolaitoksen kiveksen, joka tuottaa 200 miljoonaa siittiöä vuorokaudessa, siis 1500 siittiöä tunnissa, ja huolehtii tästä niin kuin lisääntymisestä. Naiselle taas XX niin on munasarja, jossa on kaikki munasolut valmiina, kun tyttövauva syntyy. Ne ei juurikaan jakaudu siinä sitten. Hedelmällisyysaikana nainen tuottaa muutaman munasolun, kypsyttää niin kuin lisääntymistä varten. Että jos nainen tuottaisi 1500 munasolua sekunnissa, niin ihmisen tarina loppuisi just virheisiin. Että mieheltähän ne virheet tulee. 80% niin kuin ongelmista lapsella tulee mieheltä, kun sieltä tulee niin paljon niitä 1500 siittiöä sekunnissa. Ja tämä on hyvin monimutkainen juttu. Tässä kirjassa Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Pekka Reinikainen, kuvaat siittiöitä torpedona. Joo, se on niin kuin torpedo. Että sitä siellä kiveksessä sen kokoonpano, tämän torpedon kokoonpano on aika monimutkainen juttu. Se kestää 90 päivää ja siinä on semmoinen siimahäntä, jossa on hyvin monimutkaista teknologiaa ja se saadaan pyörimään potkurin tavoin ja ne patterit ja akut, jotka pyörittää sitä moottoria, ne on pantu just oikeaan kohtaan tietysti niin kuin turbomoottorissa. Sitten siinä on laitettu semmoinen akrosomi sinne päähän, että nythän näissä uusissa ohjuksissa, jotka tuhoaa tankkeja, niin on semmoinen räjähdyspanos siinä, että se avaa sen väylän ja sitten se pääräjähde pääsee sinne sisään. Niin tässä on ihan sama homma, että siinä on niin kuin siittiön päässä on semmoinen akrosomi, joka niin kuin raivaa tien sinne munasoluun. Ja heti kun se pääsee sisään, niin se reaktio myös kovettaa sen munasolun niin, että ei pääse enemmän sisään niitä. Et yksi voittaa kilpailun. Niin yksi voittaa, joo. Se on niin monimutkainen juttu, että siinä on satoja tekijöitä, joiden täytyy toimia. Siis satoja. Virheettömästi tässä ja nyt yhteistyössä, jotta saadaan lapsi, niin miten ihmeessä niin kun evoluutio olisi voinut tämmöisen tehdä, niin ei mitenkään tietenkään. Niin täällä kirjasessa on mainioita kuvia myöskin, kuvitusta kyseisestä aiheesta. No me jokainen olemme molskineet noin 9 kuukautta äidin kohdussa vedessä. Sekin on pieni ihme. Joo, siinä pitää olla happilaitteet ja tiputus, että saadaan ruokaa ja sitten pitää olla dialyysi, että äiti huolehtii tästä, että se, kun ei voi enää munuaiset sitä hoitaa, niin äiti hoitaa sen. Että sä oot niin kuin dialyysissä, happilaitteessa ja sitten sulla on tiputukset ja sä uit siellä sitten ja äiti hoitaa myös sen ulostepuolen. Tämä on aika jännä. Siinä on, tuossa istukassa on tämmöinen, jos se kapilaari eli hiussuoni pinta-ala levittää, siinä on 10 metriä. Sitä aineenvaihdunta pinta-alle. Sä ajattelet 10 neliömetriä. Ja siinä tapahtuu muun muassa hapenvaihto. Ja se on suunniteltu silleen, että siinä on se hemoglobiini. Ensin se on alkiohemoglobiini, sitten se on sikiohemoglobiini, että se vie enemmän happea sinne. Että jos nämä hiihtäjät saisi semmoisen verensiirron, missä olisi tätä sikiohemoglobiini, niin ne ottaisi heti kaikki kultamitalit. Mutta siinä on näin paljon tämmöisiä hienostuneita säätöjä. Ja eikö se ole myöskin niin, että äidin verenkierto on erotettu istukan avulla, jos näin sanotaan, niin myöskin sikiön verenkierrosta? On, mutta se hylki sen sikiö heti. Tämä onkin iso ongelma, koska tässä on myös semmoinen, että sitä immuunijärjestelmää pitää vähän niin kuin kiertää kiinni, koska muuten äiti hylkisi, se on vierasta kudosta puoliksi. No tuosta kirjasta luin, että heti välittömästi, kun lapsi on syntynyt, niin myöskin on varmistettu se, että verenvuoto siellä kohdun seudulla pysähtyy. Joo, tämä on hyvä juttu, koska muuten äiti synnyttäisi vain kerran ja sitten kuulisi verenvuoto, että heti kun lapsi on tullut ulos, siellä on automatiikka sulku kiinni, verenkierto
sinne istukkaan ja samoin napanuoras. Et kaikki on suunniteltu viimeisen päälle tarkasti, jotta tämä toimii. No tässä katsojille on käynyt varmasti selviksi se, että olet luomisen kannattaja. Pakko olla. mennään nyt tähän sitten seuraavaksi, että mistä se nainen tulee? Joo, tämä on hyvä kysymys, koska usein nauretaan, että tehtiin nainen miehen kylkiluusta, mutta sehän alleviivaa sitä. Jumala sanoi, että he tulevat yhdeksi lihaksi. He lähtivät yhdestä lihasta, tulevat yhdeksi lihaksi. Sillä on niin kuin teologinen merkitys, ja koska kerta kaikkiaan darwinismi ei pysty sanomaan, ei juuta eikä jaata siitä, mistä mies ja nainen tuli. Ne on tarvinnut luoda. Tämä on enemmän kuin selvä. Siis on asioita, jotka ei voi tapahtua niin kuin pikkuhiljaa kehittymällä, koska sä tarvit kaikki komponentit heti. Ja Raamatussa sanotaan, että siinä oli se ensimmäinen nukutus. Jumala vaivutti Aadamin uneen ja kylkiluusta tehtiin. Niin siis nainen tehtiin miehestä. Ja sen takia miehelläkin on nämä nännit. Usein sanotaan, että miksi miehellä on nännit. No, tämähän selittää senkin tässä sivujuonteena, mutta nainen on tehty miehestä. Ja se on suunniteltu niin, että siinä sitten tuotetaan niitä lapsia. Täällä on iso symboliikka, koska siinä on sulhanen ja morsion, mies ja nainen tuottaa lapsen. Se on teologinen merkitys. Kristus on ylkä, sulhanen ja morsian on tietysti seurakunta. Että tätä ei voi deletoida. Että me ei voida mennä siihen, että poistetaan isä ja äiti. No, mutta eikö nyt olla menossa juuri siihen? Ollaan. Nythän eduskuntaan tuli juuri kansalaisaloite, jossa pyydetään säilyttämään isä ja äiti, ettei puhuta, niin kuin ajattelin, lapsi huutaisi lastenvaunusta huoltaja kakkonen, mulla olisi sulle asia. Tämähän on niin kuin järjetöntä. Et palautetaan, niin kuin tässä aluksi todettiin, että nyt pyritään palauttamaan järki tähän hommaan. Että se on ollut hukassa nyt tässä monta vuotta, niin pyrimme palauttamaan niin kuin sen luomisjärjestyksen mukaisen järjen. No voidaanko sanoa näin, että oikeastaan harjoitetaan, jos tällaisia lakeja säädetään, niin jonkin asteista puoskarointia? Se on täyttä puoskarointia. Niin kuin lääkärinä mä sanon suoraan, että semmoinen, että ruvetaan antamaan lapsille puberiteetin murrosiän estolääkettä ilman, että tiedetään yhtään, mitä siitä seuraa. Se lisää ahdistusta. Ruvetaan antamaan 16-vuotiaalle mies- tai naishormoneja. Se on vaarallista tulppariskin takia, kun tiedetään, että normaalin murrosiän läpikäynti parantaa tästä sukupuoliahdistuksesta 90%. Miksei sitä niin kuin anneta sen parantua? Ja ihminen hän tietää, että hän on, mitä hän haluaa olla isona, niin vasta 24-vuotiaana, koska silloin on aikuisen aivot. Ja mitä mä tarkoitan sillä? Vasta 24-vuotiaana impulssikontrolli toimii. Ja tämä selittää sen, että ei ole 25 vuotta täyttäneiden joukossa mitään ryntäystä tähän transhommaan, koska ne ei ole enää teinejä. Avatutta termiä impulssikontrolli hieman katsojille ja minulle myös. No nythän meillä on sellainen tilanne, että meillä on hirvittävä ovista ja ikkunoista tulee tätä ADHD:tä. Ja nämä niin kuin hakee semmoista nopeata omien aivojen erittämää tämmöistä dopamiiniannosta. Niillä on elämysaddiktio näillä nykyajan lapsilla ja se on iso ongelma. Mutta aikuinen pystyy kontrolloimaan tätä elämysaddiktioa. Se ei mene mukaan näihin juttuihin niin kuin teinitä, että toihan on kiva, kokeillaan sitten minuutin kuluttua kokeillaan. Jokainen kokeilu tuottaa pienen dopamiiniannoksen. Tulee semmoinen elämysaddiktio, hermorata, joka sitten vaatii lisää. Mihin viittaat tällä käytännössä? No mä viittaan sillä, että meillä on nytten erittäin suuri ongelma tässä, kun lapsista on tullut tämän, ne sairastaa, kaikki lapset, jotka sairastaa, käyttää älypuhelinta, niin saa helposti tämän elämysaddiktion. Siis pojat on siinä kiinni 3 tuntia päivässä, tytöt 5 tuntia. Se selittää muuten sen, että tytöt niin kuin haluaa enemmän näitä muutoksia nyt yllättäen. Ja siitä tulee ihan orgaaninen tauti, että se on niin kuin tauti. Sitä ei niin kuin lopeteta silleen sormeen heiluttamaan, että lopeta nyt toi. Ei se mene niin kuin aivojen rakenteessa on tapahtunut muutos. Ja silloin alttius tällaiseen niin on suuri. Ja seksuaalipoliitikot käyttää tätä härskisti hyväkseen. Niin kuin esimerkiksi opetushallitushan pakottaa koulut pitämään näitä pakollisia sateenkaarityöpajoja lapsille
ilman, että on yhtään mietitty, että mitä tässä oikein tehdään, että mennään niin kuin luomisjärjestyksen vastaista opettamaan. No miksi toimitaan näin opetushallituksen puolelta? Onko sinulla siihen jotakin selitystä? No kumpa mä tietäisinkin sen, mutta opetushallitus on tästä erityisen kiinnostunut jostain syystä. Sen sijaan sehän tuottaa nykyään semmoisia lapsia, jotka ei osaa lukea, kirjoittaa, puhua, laskea, eikä pysty niin kuin tenttimään mitään. Tänään muuten oli 7.5. toukokuuta 2024 Helsingin Sanomissa erittäin merkittävä kokosivun artikkeli. Luokanopettaja Valtteri Puolitaival kertoo, että nyt oppikirjoissa siis se vaatimustaso on niin kuin romahtanut. Jotta ne lapset saadaan läpi sieltä koulusta, niin kirjojen vaatimustaso on laskettu riman alapuolelta. Tulee varsinaista limboa. Ja silloin me emme saa niin kuin diplomi-insinöörejä ja lääkäreitä, koska se vaatii tämmöistä abstraktia, monimutkaista ajattelua. Ja jos niitä hermoratoja ei käytetä, niin ne kutistuu. Puhekeskus kuihtuu, kun ei osata lukea. Se käsitellään se tieto puhekeskuksessa. Ei osata muuten kirjoittaa, mutta siitä seuraa, että ei osata oikein puhuakaan. Eikä osata laskea, kun tämä käsitteellinen juttu on, nämä osaa laskea niin kauan kuin laskimessa on virtaa. Sitten se matemaattiset taidot loppu siihen. Tämä on vakava ongelma. Ja mä ihmettelen tätä opetushallitusta, että miksei se ole niin kuin tätä asiaa hoitanut eikä kieltänyt älypuhelimia. Ranskassa tuli juuri tutkimus, joka osoittaa, että siellä on sama ilmiö, että sen tutkimuksen mukaan älypuhelinta ei saisi antaa alle 13-vuotiaalle. Koska sä pilaat sen keskittymiskyvyn. Sitten ne pystyt tenttiin. Nykyään yliopistossa ennen tentittiin 2 metriä korkea pino kirjoja. Nyt ne tenttiin kirjan kerrallaan, kun lukeminen on niin työlästä. Tämä on vakava asia. No meillä on eduskunnassa nyt sitten lakialoitteita menossa ja yhteiskunnallinen keskustelu käy kuumana nimenomaan tämän sukupuoli-identiteetin ja muun osalta. Niin minkälaisia ajatuksia haluaisit jättää nyt katsojille tässä ja kirkolliskokous on tulossa, siellä on määrättyjä asioita myös työpöydällä. Ihan lyhyesti, meillä on noin muutama 10 sekuntia enää aikaa. Joo, nyt pitäisi palata niin kuin ottaa järkikäteen ja pistää järjestys kouluihin, lopettaa tämä ADHD-taudin levittäminen ja palata normaaliin järjestykseen, missä lapset voi hyvin ja vanhemmat voi hyvin. Siihen perinteiseen juutalaiskristilliseen maailmanjärjestykseen, että ei sitä sovi kaataa. Seuraukset on täysin arvaamattomat, jos näin tapahtuu. Hyvä katsoja, jos kiinnostaa, niin hankikaa tämä kirjainen mieheksi ja naiseksi. Hän loi heidät luominen.fi-sivustolta, varmaan sen pystytte tilaamaan. Kiitos, että olitte mukana ja kiitos Pekka Reinikainen, lääkäri, tästä vierailusta. Kiitos Markku. Kiitoksia. Nähdään viikon kuluttua ajassa olemassa uuden aiheen parissa.